Kevät on perinteisesti pyöräkorjaamojen kuuminta sesonkia. Näinä päivinä asiakkaita riittää monessa korjaamossa ruuhkaksi asti. Huoltoja tarjoavat myös liikkuvat pyöräkorjaamot. Malli rantautui meille Yhdysvalloista ja Saksasta, jossa ne ovat pitkään olleet suosittuja. Huhtikuun raaka ilma verotti tänään pyöräilyä Helsingissä, mutta pyöriä oli silti liikenteessä. Työmatka ja sitten oikeastaan on kaikki arkinen liikkuminen paikasta toiseen, niin hoidan pyörällä yleensä. Entä sitten tämmöinen oikein urheilu? No ei, urheilen sitten muulla tavalla, että pyörä on liikkumista varten mulla. Viileä sää ei kuitenkaan huollossa haittaa. Jonot polkupyöräkorjaamoihin ja verstaisiin ovat kevään tullen pitkiä. Uusi toimintatapa on tuoda korjaamo asiakkaan pihaan tai työpaikalle. Suomeenkin, kun ovat tiensä löytäneet liikkuvat pyöräverstaat. No kyllä käytännössä niin kuin Yhdysvalloissa ja Saksassa on tätä harrastettu jo vähän pidemmän aikaa ja se on viety ihan franchise-tasolle. Eli käytännössä se on jo bisnestä Yhdysvalloissa ja Saksassa, mutta Suomessa vielä vähän harjoitteluasteella. Harjoittelua tai ei, asiakkaita kiertävälle korjaajalle on riittänyt. Eilinen päivä oli 13 tuntia, että kyllä siinä töitä saa paiskia. Tänään verstas oli ajettu helsinkiläisen taloyhtiön pihaan. Naapureiden kanssa juteltiin, että pitäisi saada pyörät kesäkuntoon, niin mikä se helpompaa. Meillä oli niin paljon pyöriä tässä, että ei kaikki ihan mahtunut, niin jo puhuttiin, että ehkä otetaan toisenkin kerran, että saadaan talon loputkin pyörät hoidettua. Houkutteleeko uusi pyörä? Ei, mä oon hirveän tyytyväinen mun vanhaan. Mä oon iloinen, että sen sai taas korjattua, koska mä oon siihen tottunut ja sillä mä teen työmatkoja sitten aina silloin tällöin, niin en mä halua uutta pyörää.